Meillä oli korkeat odotukset niille koulutuksille ja Miko onnistui kyllä täyttämään ne, että saatiin tosi hyvät palautteet. Ja tämä oli uuden tyyppinen koulutus, mitä tehtiin. Että kyllä me ollaan aikaisemminkin niin kuin viestintätiimin puolesta järjestetty ihmisille koulutusta, mutta tällä kertaa me puhuttiin ei pelkästään siitä, että miten esimerkiksi käytät ääntä tai miten otat katsekontaktia ihmisiin, vaan myös se, että miten sä sillä sun esitysmateriaalilla tuet sitä vaikuttavaa viestiä. Koulutuksessa ehkä yllätti se, että kuinka nopeasti Miko sai kiinni siitä, että minkälaisia ne meidän arkiset haasteet oli. Ja mä ainakin koin, että me pystyttiin niiden molempien koulutuksien aikana tosi nopeasti tuomaan se koulutus lähelle sitä meidän arkea. Ja sitten oli kiva, kun ne osallistujat sieltä niin kuin huomasivat, että no hei, mulla on tällainen tilanne, että mä mietin, miten mä tuolla kunnanvaltuustossa esitän jotain asiaa, että voisiko siinä toimia joku tällainen ja tällainen. Ja ihmiset lähti tosi avoimesti ja rohkeasti yhdessä niissä koulutuksissa miettiä sitä, että minkälaisilla esimerkiksi vaikuttavilla koukuilla niihin omiin esitystilanteisiin voisi niin kuin lähteä. Mä en muista, että meillä olisi aikaisemmin ollut PowerPoint-koulutuksia ihan tuossa laajuudessa ainakaan. No, eikö sit voi sanoa, että tämä oli ihan helposti paras? Kyllä.